kuulijoiden ne ovat joskus liian suuria ja maantien vaeltajan täytyy peukalonsa ojentaa, jos etsit sitä samaa, jota muillakin on mielissään. Et löydä koskaan perille ja saatat menettää sen yhden asian ainoan, jonka vuoksi täytyy aina nostaa kantapäänsä maasta askeleeseen seuraavaan. Määränpääsi tuolla jossain kaukainen, siis kuljen matkaa eteenpäin. Askel askeleelta lähestyn mä sen, on kotiranta mielessäni.